Huutaa, mennä ääni. No niin. Oli kuuntelun jumaan. Kun hämärää vihdii kirjaston. Nyt tarvitsen. Joo, nyt tarvitsen jatkaa. No niin, joo. No niin nyt. No niin. Nyt tulee. Täysi. Joo. Menee ääni vaan. Ei pysty laulaa sitä. Kun hämärää hiipii. Kansallisteatterin oma. Oliko se? Se oli Pete. Eli kun Pete muksille. Pete joutui tunnukkuun. Mä en mene sen pohkaan. Hämärää hiipi! Onko tää nyt karjumista vai huutamista? Onko toi hyvä? Karjumalla vai jotenkin kovaa? Varmaan niinku huutamalla. Kun pysyy pakkavaan. Se oli kyllä ihan tämän pohjan tänne alla. Just. Joo. Joo. Hammer on. Kun hämärää hiipii kirjaston yöhön, pöliset kirjat kirjaille. Jokaisella on oma elämän kerta, niin se nyt ja kertoi. Ei pysy pokkaan. Ei pysy pokkaan. Ei pysy pokkaan. Ei pysy pokkaan. Kansalaisopistot. No kesäteatteria. Mennään vielä, eikun yritetään vielä kerran. Joo. Eikö nyt mennään. Ei, kyllä vähän vähemmän tulkintaa. Joo. Okei. Okay. Okay. Vaikea saada vähemmän. Luonnostaan niin teatraalinen. On kyllä ihan tähän pohjan tähden. Kun hämärää hiipii kirjaston yöhön, pöyiset kirjat kirjailee. On jokaisella oma elämän kerta, mihin synnit ja paheet ne kertoilee. On jokainen ihminen kieroista kieroin, sen kirjat varmasti tiedostaa. Ennen maailman loppua kaikki ne valheet ja salat, ne paljastaa.